Kun mallinnetaan, voidaan menetellä kahdella eri tavalla. Joko niin, että valitsemme tästä Basic Shapesista, valitsemme useamman mallin ja muokkaamme niitä ja yhdistämme ne. Valitsen tästä Box ja valitsen sille paikan. Ja tätä voin nyt ruveta muokkaamaan. Voin käyttää näitä pisteitä itse tässä objektissa. Voin kirjoittaa tämän koon suoraan siihen. Tai sitten määritellä näitä kokoja suoraan täältä. Haluan luoda kännykkätelineen ja teen sen yhdistelemällä kolme laatikkoa. Ja tämän paksuus on 3 milliä ja leveys oli 30. Tämä on valittuna. Voin monistaa sen ja siirrän sen oikeaan paikkaan. Kännykkäni on 7 mm paksu, mutta tämä on nyt hiukan paksummalle kännykälle. Voin käyttää viivotinta, kun siirrän tämän oikeaan paikkaan. Etsin siis kohdan. Tämä pohjalevy on vähän tiellä, joten piilotan sen. Ja tässä näkyy senttimetrit. Eli tässä on 5 mm, 10, eli tämä on 11 mm päässä. Jos kännykkäni on 7 mm paksu, jätän 8 mm tässä väliksi. Painan taas lamppua täältä ylhäältä, näytä kaikki, ja pohjalevy tulee näkyviin.